mennään ensimmäisen playoff-ottelun kotijoukkueelle meni 3-0. Kiitos joukkueen päävalmentajalle Aaron Järvi kommentti illanottelusta. Kiitos. Mun mielestä oli hyvä korkkaus tähän sarjaan ja aika vauhdikas peli, että siellä ei hirveän paljon tämmöisiä pitkiä pyörityksiä tullut kummallakaan joukkueella hyökkäysalueella ja tuota, niin mentiin aika vauhdikkaasti päästä päähän. Se, että peli päättyi näin, niin pienet on marginaalit ja se mitä pitää pystyä niin meidän selkeästi parantamaan, niin meidän ylivoiman pelaaminen ja sitten aloitukset on yksi semmoinen osa-alue, missä meidän pitää niin olla huomattavasti parempia seuraavassa ottelussa. Nyt on tärkeä palautella ja mennä kohti perjantaita. Kiitos. Kotijoukkueen päävalmentaja Jari Lahtinen, hyvä aloitussarja. No joo, kyllä, että sarja käynnistyi tästä ja täytyy olla tietysti tyytyväinen, että saatiin tähän ottelusarjaan ensimmäinen kiinnitys ja mun mielestä oltiin ihan valmiita tähän peliin ja kyllä täytyy ollaan samaa peliä katsottu varmasti, että mun mielestä erittäin vauhdikas jääkiekkoilta oli tänään Kajaanissa ja tämmöistä varmasti on lisää luvassa, kun siirrytään perjantaina tuonne Jyväskylään ja sarja jatkuu siitä ja jatkaa sitten omaa elämäänsä ja ei mitään, meidänkin osalta niin tiettyjä varmasti nimenomaan siihen hyökkäyssuuntaan niin tapahtuvia juttuja niin on varmasti parantamisen varaa ja kokonaisuudessaan puolustussuunnan pelaaminen niin oli ihan mallikasta ja silloin kun kaverin valmentaja kaipaa YV-tehoja, niin silloin varmaan meidän AV on onnistunut, että näinhän se yleensä menee ja ei muuta, niin samat hommat täällä palautellaan hyvin ja huomenna käydään kevyesti jäällä ja perjantaina kohti Jyväskylään. Kiitoksia. Kiitos.